Molemmat kiristää silmiä ja mulla on suojeltu. Mä lainan sitä nyt. Otetaan pari senttiä. Pari senttiä on ihan hyvä. Tulee vaakamalli syyläri. On se vähän tuolla keula pystyssä, niin se saadaan paisontasäiliöllä ja laitetaan tuonne. Ja täältä sitten tuolta tuloa ja täältä kylmä vesi takaisin koneeseen. Tulee hyvä kunnon flekti. Mahtuu tuolle? Mahtuu helposti. 50. Joo. Sentti. Pitäisköhän mun raahata se piki tänne? Niin. Pitäisikö piellä? No niin, mä vähän ajattelin, että jos sä pitäisit tätä niin esimerkiksi vaikka tuossa. Tuosta vain pidät tuolta ihan nokasta kiinni. Niin siis... Se tästä. Niin. Näin. Laitetaan maski päälle, niin mä näen jotakin. Laitetaan vaan Heppi Heikki. Heppi Heikki. Mitä se tarvitsee? Sehän sulla on se maakaapeli. Tuolla ees. Kuinka se antaa mulle? Ei jää paljon läpi. Tarttuko? Tarttu se häissä. Häjissään vähän tarttu. Niin. Tulee siitä. Jos se täältä raavoilla on mitään ihmistä. Ei oo kerkeä edes takaisin, mitä tää ajatellaan. Periaatteessa kun se on kolmesta nurkasta ylhäällä, niin mehän kärstään tää ottaa nyt pois.
Tiedättekö, se on hyvä. Tuonne nurkkaan vaan ja kiinniketoste ready. Ei raskittu laittaa uutta syyleriä, niin hyödynnetään vanhan E30 syyleriä. Ja nyt ei puhuta sitä viheriästä 30, vaan puhutaan valakosesta M10 P20 turbomasiinista. Nykyään velipoja, mutta ennen oli yhteinen. Siitä oli hyvä käydä varastamaan syyleriä. Välilevy. No se ei sovi vielä sinne, niin tämä idea ei ole vielä mikään, mutta me halutaan samalle puolelle syyläri vesilähöt, niin me saadaan se sillä lailla, että normaalistihan tässä on niin täällä ja täällä on, mistä tulee vesi, tuolta tulee ja tuolta lähtee pois, niin me halutaan samalle puolelle ne, niin me tehdään tähän vesilähtö sitten, niin se vesi normaalisti tuli, jos mä tekisin tähän tois, niin se tuli suoraan tuolta pois. Niin me tehdään tuonne tämmönen välilevy. Ja kun se on täällä, niin se pakottaa veen silloin menehen tästä tätä linjaa tänne näin. Sitten se pyörähtää ja tulee täältä sen jälkeen pois. Ja sitten se kierretään koko syylerin läpi. Ja joku on jopa sanonut, että se jäähyttää paremmin, kun se kierrättää vähän niinkö pakottaa pienemmistä reistä menee. Miten se voi sanoa? No kuitenkin. Semmonista tulee sillä tavalla, me saadaan sitten samalle puolelle syylerin lähde. Hyvä tullut. Hyvin piippanut. Ei, mä tuosta pysty sitä pitää. Tussi. Tuota katolla. Superpizza. Supersenttipizza. Haikko riitaa Erika? Ja piässiin. Kyllä se on. Yes. Väliseinä tehdään sen takia, kun syyläri kautta polttoaine kaikki muut systeemit, niin ne pitää olla eristettynä hytistä. Ja koska me haluttiin ne peräkonttiin, niin tää farmarihan on vähän huono siinä, kun siinä ei ole semmoista juttuja, hattuhyllyjä ja näitä, niin me joudutaan jollakin erottaa ne sitten, koska haluttiin peräkonttiin syyläri nämä. Niin pitää tehdä väliseinä ja se pitää tehdä palamattomasta materiaalista, niin meillä on tuommoista 0,5 millistä peltiä sitten, mistä tehdään. Meillä oli E30, oli samanlainen ja tojettiin se siinä hyväksi. Tehdään nyt tähän samanlainen. Toivottavasti tästä tulee yhtä hyvä. Tehdään vaikka vingulla tai jollakin sitä ja sitten vetää halakissa vai tuosta. Sehän voi tehdä tuosta samasta. Sitten se on hyvä. Hei! Näin on. Rupeenkin niinkö tähän. Eikö nuo kaaret vielä puuteltu tonne lattiin? Joo. Nyt niitä ei vedä. Oikeastaan sillä reittuilla. No, kaikki
Uskopa tää tuomaalle sitä rasia paraa. Tuolla ne on. Niin että saattaa löytää. Pitääpä käydä kahta. On tuolla tuomassa. Ei ollut soi. Ei oo soi. Jaa. No niin, tuen mä otetaan. Tämmösiä hyviä hampaattomia. Mä lähden vetää pilleille sitten. Alkaa passaa. Alkaa passaan tämä homma. Tuolta vähän. Onneksi ei oo maalattu vielä kaa. No vaan ja tympiä vastalla meitä. Saanen kysyä, että mitä tätä tekee nyt? Mä olen se Seppa. Miten niin tee, Matti? Panu. Mitä mä saisin tää sun pikki? Kyllä sä Matti jotakin keksit. Itse asiassa mä leikkasin pahavien mun. Huomasitko ne pahat palasta oli 2 erillistä palasta? Mä oon Ja ojista. kun mä kerralla otin nyt vähän enemmän, niitä piti monesti mallata niitä edellisiä. Miten tästä voisi ottaa sen varmuutta, millä leveydellä se oli? Niin. Siitä tuli paska. Se vaatii hirviän määrää sikafleksia ja tiivistystä. Se olisi muuten hyvä. Mutta kun se ei ole aivan hyvä. Ei, kyllä se ajaa asiaa, sitten tämä siihen saa jäädä, mutta pikkusen on liian pitkä ollut tämä pala, niin se vähän aaltoilee, että se sitten kun siinä on maali päällä, niin se näkyy hienosti semmonen bluu. Mutta se on semmonen, se saa olla se. Laitetaan tuonne vähän sikamäskiä ja maalataan. Hyvä se on. Siirrytään seuraavaan työvaiheeseen. Sitten tehdään vain irtaalta. Se on helppo. Siihen toisen akselista. Tai tähän akseliin. Ei tehdä nyt sitä. Käsitellään. En tiedä. Meillä ei ole yhtään mitään osia, mitä me voitaisiin tehdä. Meillä on ongelma. Me pitäisi saada osia. Meillä olisi Helsingissä oottelee osia, mutta me ei päästä vielä hakemaan niitä. Meillä on niin sanottu budjettikato. Kokeillaan nyt tähän tammikuun loppuun. Että jos päästäis hakemaan osat, niin käydään vähän Denniksellä pyörähtää ja sitten käydään Naskalin Teemulta ostaa osia ja sitten käydään Schmidmanilta hakemassa osia ja kaikkia muuta. Niin paljon tavaraa, että kannattaa hakia, ettei kannata joka paikasta käskeä lähettää niitä tavaroita. Menee rahteihin niin paljon. Tähän ei riitä varmasti tuo nostava. Ei Mä voin laskea vähän autoa. Pete voi nostaa tätä nahaa. Voitaisko me tehdä jotenkin vaikeammin? Tuijotetaan kaikki sitä, en nosta tosi hiljaa.
Passaako nämä nyt äänet suoraan? Tuskin. Kohta tosta.